mulle. Siellä se näkyy. Nyt alkoi tapahtumaan. Siellä on sukeltaja nyt vedessä. Laittaa renkaita. En mä saa näis puhumaan niin hermorauniona tässä. Pikkuhiljaa nousee. No niin, se nousee. No nyt se on pystys, toikin jo riittää mulle. Tää on jo paljon parempi kuin aikaisemmin. Anna mennä vaan! Kyllä nää on ihan ammattimiehiä kaikki, jumalauta, mä oon kiitollinen näille. Siitä se nousi. No niin, kyllä ne äijät osas sen nostaa sieltä. Ei siinä mitään. Ammattimiehiä, niin kuin Itä-Suomessa tapana, niin erittäin mukavia ihmisiä. Ymmärsi tilanteen. Harvoja, ketkä ymmärtää, mikä tilanne tässä nyt on. Ja se nousi sieltä ylös. Ja aletaan sitten seuraava operaatio, kun aletaan liikuttaa.